Vielä Kiesilä hakee keskikaistalle, mutta Karjalainen ottaa kiekon. Tuupanen pitää Karjalaisen pois maalin edustalta. Päättyy Karjalainen hakemaan pienestä kulmasta, se on maali! Puhelimeen mennään tältä Selostamon pisteeltä katsottuna. Näyttää siltä, että kiekko olisi käynyt maalissa, mutta videotarkistukseen mennään. Se on kyllä pienimmästä mahdollisesta kulmasta lähtevä laukaus. Ketterä vaihtoehtoja tuulettaa, kun se näkee hidastuskuvista tämän, mutta kerta kaikkiaan mikä osuma. Aivan käsittämätön, maaliviivan takaa laittaa maali sinne vielä. Jos tämä ei ole huomenna tuolla Rapakon takaa paikallisessa urheiluaamussa, niin kyllä ihmettelen. Ja miinuskulmasta, ihan kyllä pienimmästä mahdollisesta kulmasta. Niin pienestä kulmasta, että numerot ei enää riitä sitä mittaamaan. 8.50 jäljellä ja tämä tästä vielä puuttui tästä finaali keväästä, mutta odotellaan rauhassa kuitenkin videotarkistusta. Henri Karjalaiselle olisi tulossa kuitenkin kolmas osuma. Tällöin piste per pelitahtia olisi Karjalainen tämän keväisissä tosipeleissä pelannut. Tässä vielä kertaalle. Monesti Karjalaiset on nähty juuri näiltä apajilta syöttö maalin eteen, mutta nyt päättääkin itse hakea laukamalla. Joo, siinähän aika saa otti syöttä paikkaa, mutta pelimies katsoo silloin, kun ei ole paikka syöttä, niin tehdään itse sitten. Ja nyt kuullaan, mikä on ratkaisu. Se on maali! Se on maali! Ketterä johtaa 3-1 ja tämä pudotuspeli kevää.